Terve. Ja tervetuloa meidän kanavalle. Joo, tällä kertaa tultiin kahtamaan vähän junia. Joo, ollaan ihan virallisessa höylypuistossa. Niin, kyllä. Niin, kuljetaan ja katellaan ja puhutaan, jos on asiaa. Kyllä, tehdään näin. Me ei tunneta näistä asioista mitään, niin katellaan. Annetaan kuvan puhua mieluummin. Kyllä. Aikamoista. On. Mikähän? Otetaanpas niistä nimistä vähän tietoa ylös. Joo, sinä. 609 Suomen rataverkon työjuhto. Joo. Tuossa otetaan vielä tuo toinenkin teksti tuosta. Joo. Aika vakuuttavan näköisiä vehkeitä. On. Nyt on niinku isoja asioita. Nyt on iso kone. Nyt on iso. Olisi ollut pikkupoikana sormisuussa, kun sitä mennään. Joo, ja kyllä tämä menee pikkupitoitakin jo sormisuuhun. Aika jykevä. Oh. Oho. Isoja on osa näistä kyllä. Se on lokomo tekemään. Niin. Tuonne ei saanut kiivetä. Ei saanut, niin tuossahan. Sen verran on solutkeet. Ei jää ymmärtää lukemansa. Niin. Joo, tuossa on kato vähän tietoa, miksi me ei kiivetä niin. Niin. Aikamoiset on nuo on. Pyörät. Siinä on, pitää saa ottaa kyyti. Ja minkä verran? Niin. Pyörätettämpäs. Tuossa on vanhoja junanvaunuja. Niissä voi majoittua. Joo, ne on tehty silleen, että niihin ei saa mennä, että niissä on sieltä. En tiedä, paljon maksaa tuommoisessa. En tiedä. Se on aika mielenkiintoista olla varmaan joskus tuommoisessa. Joo. Tämä näkyy hyvin muuten tästä eestä. Kyllä. 609 eestä. Kyllä. Minkä näköinen on? Niin kunnon puksu. Se on musta savu tullut, kun se on lähtenyt menemään. On tullut. Pitää vaan muistaa olla varovasti tämän kameran kanssa. Kyllä. Aina. Aina. Huomautuksia on tullut. Hienosti. Tämä idea on hieno. Tällä tavalla on saatu hyötykäyttöön vanhan vaunut. Kyllä. On laitettu tuossa ravintola, vaunukahvila ihan ja kaikki. Kyllä. Se on oikein tämmöiseen toi varmaan ihan mahdottoman vanhakaan on vielä. Ei. Näyttää uudelta. Tai no. Siis uudelta, mutta verrattuna näihin vetureihin. Tuossa on sitten. Tässä on 788. No jossain yhdessä videossa kuvattiin Vaalassa näitä tämmöistä veturia. Niin. Meidän vielä semmoista ei ole sattunut tässä. Ei varmaan. Onpa sitä näin, mitä tässä saa. Kanaa. Joo. 788. Päivystysveturityyppi. Hangosta Ouluun. Ei ollut vielä 70-luvullakin. Niin. 90 on sitten kunnostettu. Aika hieno tämä. On. Siinä pitää jo tieteen vähän tekniikasta kokemusta. Kyllä jo ei. Ei ihan mitään sattuu näpertele täällä. Sitten siinä on. Tuossa on hieno tuo. Niin on. Tällä ei ole ajeltu oikein kiihtyskisoja. Ei ole ajeltu. Tuossa on tämmöinen merkki. Sitten on taas lokomon tekemä. Niin. Kato, sillä on mänty jo vähän kovempi. Joo, tässä on. Terve, tässä todellakin on Heikki. Korkeat pyörät. Kyllä. On varmaan ihan pakaa ajaa. Oho. Siinä on vähän ruoste tehty.
tuommoinen, tuossa on hieno American Locomotive Company. Joo. 17. Katsotaan musta tätä vielä tuosta keulasta. Eipäkään, että katsotaanko, kun sinne niitä kilipiä laitetaan. Niin. Tässä on hieno. Joo, lähdetään nostaa. Okei. Okay. Tämä ei ole ihan jenkkivehkeiltä. Niin. Paluu tulevaisuuteen tullaan mieleen heti tästä. Niin tullaan. No tätä puolta tullaan toista puolta pois. Joo. Kyllähän siellä on tuolla, kato. Siellä on Amerikan teksti. Niin. Saatteko sitä lähemmäs yhteen? Joo. Brooks Works. Tässä sitten tullaan tuota, tullaan täältä joku muu vähän samalla asialla. Tää on Wilsoni. Tää ehkä ei ole ihan samanlainen Wilsoni kuin siinä elokuvassa. Joo. Joo, kyllä. Siinä on, tällä ei ole 60. Siinä on 60. Joo. Siinä on melekosta. Toivottavasti tuo selostus ei kuulu tähän. Tässä on tuollainen iso. Tämä on vähän samaa oloinen. Niin on. Tässä on tämmöiset siihivet tässä niin, eessä. Varmaan jonkinlaista ohjaamet. Mihinkä ne ohjaisi tuota ilmoa? Niin. Onko siinä tuossa mitään? Se on varmaan tähän johonkin, että tämä pysyy viileänä. Niin. On. Joo, siellä on. Siinä on vähän osia, että mitä siinä on. Se on otettu pois nuo. Niin. Tai kukkavarasta. Onko nuo jarrut tuossa nuo? Joo. Nämä. Nämä varmaan muuten on. Nämä. Kyllä. Jarrusysteemi. Se on kipuna lentää, kun tuo vetää se on kiinni. Kyllä. Niin on. Siinä on vähän. Tää on Tampella tekemä tämä vekotini. Mitä siihen on mahtunut. Tässä näkyy tuo 27 kuutioa vettä olevan aika monessa. Niin. Sitten on aika jännän näköinen keola tällä veturilla. Tää on vähän niinku... Hauskan näköinen. On. Laatikko. Laatikko vaan. Siinä näkyy hyvin nuo kiinnitysjutskat tuossa eessä. Niin on. Kaikki. Kaikki nuo letkut ja pohjaa tulla. Siellähän on sähkölamput. Tämä on hehkulampu vetäisi. No niin. Tässä on ollut valtavat valot. Kyllä. Tässä on vähän pienemmät nuo. Joo, tällä on varmaan joku toinen käyttötarkoitus tällä vehkeellä. Joo. Näkyy ne taitaa nuo pienet pyörät olla kyllä jokkaiset. Lokomo on tämäkin. Kyllä. 49. Tällä on mänty jo 110. Joo, tämä on ollut hurjistelu. Tämä on erikoisen näköinen. Eikö se niin, onkin kuule vaunu takkoa päin tuo? Niin onkin, keula onkin tiellä. Eiku? Joo, kyllä on oltaankin. Nämä on eri päin osa näistä. Niinpä onkin. Niin onkin. Tässä se huomaa, kun ei junia nähnyt pienestä asti. Niin. Sieltä ne on. Sieltä ne kumpuaa nämä virheet. Kyllä. No ei se mitään. Vähän tässä vaan pähkäällä. Ja jos joku tietää enemmän, niin kommentoi. Jaha. Sittenpä on. Sitten on. Mikähän se on? No, kokemuksen perusteella tämä voisi olla tuo lumiaura. Niin. Niin, tuossahan on tommonen... Niin. Semmonen puukoppi. Joo. Tämä on työnnetty eellä. Niin. Kahteen suuntaan pystyy tätä. Kyllä.
Sisällähän sinne ei ole mitään asiaa, mutta... Tässä on sitten tonne vitonen. Tää näyttää oikein jyhkeltä. Oho, tää on kyllä aikamoinen. On. Siinä on lamput otettu pois. Joo, pidetäänpäs pieni tauko, teillä tullut niin sanottu luonnollinen este. Sitten tuli, luonnollisen esteen tuli vastaan nuo kaverit tuolla. Katsotaan niitä kohta lähemmin, nyt tullaan lähemmäs koko ajan. No tässä on pyörää. Siinä onkohan tämä minkä tekee? Tämäkin on Lokomon. Niin. Valtavat on nämä pyörät. On, valtavia on kyllä nämä veturit kaikki. Siis... On. On. Onkohan tuossa, jos tuohon luukku auki, että mikä tämä? Siellä on tommosia, tällaista pumppuja. Niin. Onko tämä 40? On hieno, on kyllä, on todella makea. On kyllä, melkoisia luomuksia nämä on. Sitten vähän tuommoista härkävaanua tuossa. Kyllä. Sitten otetaan vähän pehmeitä arvoja tähän kyllä mukaan. Kyllä. Ruskeita lampoita. Joo, kaverit pistelee apilaa napaansa siihen. Kovi ovat rauhallisia, eikä... ei häirihe. Siinä tullaa nurmikon leikkaus ihan automaattisesti. Kyllä. Joo. Tämä on varmaan härkävaanu tämä. Niin. Kyllä se on tuossa naapurin. Tässä menen näpeläimään niin. Tehän pitkästi näitä jatkuu tässä. Tuolla on Lisse. Joo, näyttää olla aika paljon tässä. Kyllä. Tässä on jo elokuvissa tuon numpoa vaanua. Niin on. Perinteistä VR:nä. Niin on näitä. Sitten on tähän, osahan näistä oli ehkä luvallakin tehty jo aikoinaan. Niin, saattoi olla. En usko, että nämä on, kun nämä ikkunaankin tehty. Niin. Mutta katsellaan, katsellaan. Sitten vielä tullut. Tässä on sitten aika iso, iso tämmönen. 1992. Tässä on valta. Tämä on valtava. Tämä on niin, aika iso. Joo, siinä on. Tässä ei sanota, missä tämä on tehty. Ei. On toinen tämmöinen. Tämä on aika iso. Nämä on, niin kuin, nämä on yhtä iso, 92 ja 3. Joo, nämä on varmaan samanlaiset. Niin. Samaa sarja ehkä. Tää käyntialue loppuukin tuohon. Noihin ei ole meillä asiaa tuonne. Joo, ilmeisesti ne ei oo. Tässä on, tää on Tampella juna, se veturi se on tääkin. Joo. Venäjä juturi. Niin on. Kyllä. 57. Malli ei ole kauheasti muuttunut tässä ajan saatossa. Niin. Tässä on pienen rautatie. Joo, tässä on. Niin on. Sille on käynyt joku onnettomuus. Niin on tuolla tullut. Tuolla on sitten tommosia, mihinkä ei... Onko meidän tästä käännettävä takaisin? On. Joo, ja mentävä tuonne väliin. Niin on. Tuolla on tuota vielä vanhempaa kalustoa. Niin on. Sieltä on vähän kasvusta vallannut sitä. Niitä varmaan kunnostettaisiko niitä ehkä joskus ajan olla. Niin, voi olla. Tehdäänpäs pikku poikkeama tässä ja palataanko. Tästä lähteä eteenpäin katselemaan, mitäs muuta vielä löytyy. Seuraavia vinkkejä. Kyllä. Se on moro. Moro.